Mä menin sisään sinne, se mies rupee huutaa, what the fuck, mitä vittu, se huusi niinku englanniksi. Mä oon Ege Zulu, mä oon niin sanotusti muusikko tai niin sanotusti räppäri, kyllä mä myös laulan. Mä tuun Helsingin Roihuvuoresta kautta Itä-Helsingistä. Roihuvuoressa mä pelasin jalkapalloa, myös jääkiekkoa, joka on ihan vähän outoa mustalle kyllä, mut silti. Eka kertaa milloin mä silleen musiikista niin olin silleen, munkin on pakko aloittaa tää. Me oltiin joskus ala-asteella ja meidän kouluun tuli esiintyä Asa ja se bändi. Niin se keikan jälkeen mä olin silleen, että nyt mun on itse pakko aloittaa. Kaikki oli aluksi silleen, että ei vitsi tää keikka oli ihan surkea. Asa ei heitä Roihuvuori-biisiä noitti, että se heittää noita hippibiisejä. Sitten sen jälkeen kun se heitti se keikka, sen jälkeen mä olin silleen, että kyllä tää on se juttu. Junnu mä kuuntelin tosi paljon esim. Semmosia kuin Section d'Assault, se oli niinku semmonen iso bändi, missä oli Metre Gims on tullut sieltä just. Siellä oli 8 räppäriä. Se oli iso vaikute. Ja sit Asa on ollut niinku semmonen ihan number one. Kun sen takia se oli tyyli ensimmäinen keikka, mitä mä oon nähnyt niinku ikin, räppikeikka. Joissain tilanteissa monen sanoi, että mä kuulostan tosi paljon Asalta. Ja joissain tilanteissa just esim. Toi Rudolf juttu. Et freestylissa mulla aina sanotaan, että kuulostaa tosi paljon Rudolfit. Pienenä mulla oli tosi paljon just semmosia tilanteita, että niinku, et voi olla, että mun koko perhe niinku meni lavalle niinku kirkossa. Esim. Vaikka mun siskot ja veljet ja sit faija ja äitikin on joskus mennyt silleen. Ja sit kun mulla ei ollut mitään tekemistä siellä lavalla, niin sit tiedätkö, mut on niinku vedetty pois sieltä alas silleen. Mä oon joskus rupenut itkeä jopa silleen, miksi te täällä mun olla täällä, tiedätkö? Niin sit siitä varmaan, mä veikkaan siitä on jäänyt semmonen, että mä tykkään tosi paljon esiintyä. Mä en ikinä kirjoittanut, mun ensimmäiset sanat mä en kirjoittanut. Mä otin Kaija Colt. Niinku, mä etin riimejä tai runoja ja mä käänsin niistä niinku biisit. Et se oli joskus joku Kaija Colt biisi ja sit mä oon vaan räpännyt sen. Ja sit siitä, mä muistan mun sisko heitti verseen, niinku sille, että se kirjoitti ihan oma verseen. Sit mä olin silleen, miten toi oikeesti pystyy tohon? Siitä ehkä 4-5 kuukautta sen jälkeen mä menin tekemään vielä toisen biisin mun siskon kanssa. Silloin me otettiin joku ranskalainen biisi, samat melodiat, kaikki ja käännettiin vaan sanat silleen suomeksi. Et silleen mä aloitin. Mä muistan, että me pistettiin ensimmäinen biisi ulos. Siinä oli minä, mun sisko ja yksi mun siskon frendi. Ja sit sen jälkeen, mä muistan kun mä julkaisin se, se päivän jälkeen mä en enää ikinä halunnut julkaista musaa kyllä. Mä muistan, mä menin stadiin. Siellä oli kaikki frendit, joka ikinen nauro mulle siitä biisistä. Me mentiin vielä nutaa sen jälkeen ja ne pisti kajarista biisi, kaikki vaan nauro sen jälkeen. Mä olin silleen, mä en enää ikin tee musiikkia. Tai julkaise. Se oli Liity tanssiin. Semmonen biisi. Ja mä tiedän, ne jotka aikoo katsoa tän videon, aikoo muistaa se ikuisesti. Siis niinku, se oli niin semmonen niinku hittas. Mun innostus nousi takas musiikkiin silloin kun me mentiin joskus One Movie. Kevin Tannu veti 2 biisiä, ne oli se omat bileet, se veti 2 biisiä siellä. Ja kaikki haippas, kaikki muistasi sanat. Ja sit sen jälkeen tuli JVG vetää keikkaa. Ja siihen aikaan oli aika isoja, mutta ne ei ollut vielä niinku, mitä oli nyt. Tai mitä on nyt. Ja mä rupesin tekemään silleen, että niinku, mä rupesin Liity tanssiin biisillä lähettää hakemuksia kaikkiin tapahtumiin, jopa maailmankylässä, kaikki tollasia mä lähetin viesti. Hei, mä oon tällainen poika, mä haluan esiintyä, bla bla bla. Lähetin jopa Pipefestille, Blockfestille, kaikki ne vielä vastas mulle. Se oli itse läppää kyllä. Mun Gmail on atsipappa ja Asan Gmail on aatsipop, eikä mä oon ikin tajunnut sitä. Ja sitten mä olin pistänyt atsipappa-hakemuksella tolle toisen kadunpojalle, mä olin pistänyt sille viesti, hei voidaanko me tehdä biisin? Ja se oli silleen, hei tuu vaikka lauantai tänne Pasilaan. Ja mä olin mennyt sinne Pasilaan tälleen, ihan iloisesti. Yhtäkkiä ne kattoo mua, siinä oli yksi Jonas. Se tekee semmoselle Jejon nimellä niinku biisejä nykyään. Se ja toinen kadunpoja näki mut, mä olin silleen, hei, oot sä muka Atsipappa? Mä olin silleen, joo mä oon Atsipappa. Sitten se on silleen, että ei vitsis, Atsipappa on Asa, et sä voi ottaa sen nimeä. Nyt me luullaan, että nyt sä oot Asa, tiedätkö? Tai silleen,
Me luultiin. Ja nyt sen jälkeen oli silleen, nehän sama Tuva Messi. Mut sit sen jälkeen se mies, joka omisti sen niinku studion, se oli sellainen jamaikalainen vitsi iso jätkä. Siellä oli pitbull-koira ja kaikkea. Koko mesta oli ihan savussa ja kaikkea. Mä olin 13-vuotias silloin. Mä menin sisään sinne. Se mies rupee huutaa, what the fuck, mitä vittu. Se huusi niinku englanniksi, mä en muista mitä kaikkea sanoi. Se huusi just kaikkea, mitä vittu, te tuotte mulle lapsen. Mun pikku tyttö on toi sama ikäinen kuin toi, tiedätkö, kaikkea tollasia. Älkää enää ikin tuoko mulle lasta. Sitten sen jälkeen se mies rauhoittui, se oli silleen, no ihan sama äänitä vaan. Mä äänitin semmosen biisi kuin Olo Freesi. Ja sitten mä heitin semmosen, sit sen jälkeen toinen kadupoika fiittasi. Se biisi on edelleen vieläkin YouTubessa. Pike päästi mut vetää keikan sen synttäreille. Ja sit siellä se synttäreen mä vedin silleen tosi kovan keikan. Ja silleen, että mulla ei ollut yhtäkään biisiä ulkon, tai oli jotain, mutta mä en vetänyt mitään, mikä oli niinku ulkon. Mut sit kaikkien reaktio oli silleen, vitsi tää on kova. Ja silleen mä kuulin, että kaikki mun frendit oli silleen, tiedätkö, MG oli siellä takana jotain, näytteli jotain tällaisia niinku sainausmerkkejä, tiedätkö. Sit siinä tilanteessa mä rupesin just niinku kaikki musala-ihmisetkin rupes niinku tuntee ja silleen, että enemmän kontaktissa ja silleen, että sit siitä ei siinä mennyt kuin puoli vuotta, sit sen jälkeen mä menin tasoin rekordsiin. Aluksi oli semmoista, joo vitsi, tää on niin siisti juttu, että mä oon oikeesti tasois ja että niinku, tavallaan että se duunipuoli, että mun pitää tehdä musiikkia loppu, vaan se, että mä oon tasois, niin se oli joku status, kun siihen aikaan se oli vielä tosi iso juttu. Niin mä en enää keskittynyt niin paljon siihen musan tekoon, vaan siihen, että mä oon vaan tasois. Ja mä otin tosi paljon keikkoja, mulla oli ehkä 1 biisi, 2 biisiä ulkon. 1 kuukauden sisällä mulla oli ehkä 2-3 keikkaa stadissa, missä ei ole mitään järkeä kyllä. Mut niin, sit sen jälkeen me tehtiin Posse-biisi Sekasin, ja sit se Sekasin biisin jälkeen ehkä 3-2 kuukautta siitä eteenpäin tuli semmonen fiilis, että hei, mitä vitsiä, miksi mä edes oon levyyhtiössä? Et mitä mä oon tavallaan saavuttanut sitä, että kun muut ihmiset tekee samaa juttua ilman levyyhtiöä. Ja silleen, että sit siinä tilanteessa mä olin silleen, että onks mun edes järkeä olla tässä. Mä lähdin sieltä pois. Yksi syy myös oli silleen, että niinku, kun mä olin siellä, musta tuli tosi kateellinen Hussalle siitä, että MG otti sen joka puolelle lavaa. Se oli tehnyt niinku remixi Made in Italista. Ja sit kun minä, joka julkaisi koko biisin niinku tasojen kautta, enkä päässyt ikin vetämään niinku lavalle sen kanssa, sit siinä tilanteessa mä olin silleen, joo mitä vittu, mikä tää on, tiedätkö? Että mulla on kokonainen biisi ja tuolla on cover sun biisistä, toi vetää päälavoja, tiedätkö? Siinä tilanteessa mä olin silleen, ei tää natsaa enää. Se oli vähän vaikea päätös lähteä, mutta niin kuin mä ajattelin tosi paljon just sitä, että me kierrettiin Piken kanssa tosi paljon ja kaikkea. Ja Pike oli niinku suositellut, mutta se oli vähän niin kuin mun linkki tasoille. Niin siinä tilanteessa mä olin silleen, okei, joo, tää voi ehkä olla silleen, että ehkä minä Pike ei ehkä enää niinku kierretä tai ehkä me ei tehdä enää niin paljon yhteistyötä, jos mä lähden pois. Mut sit sen jälkeen mä mietin taas itteni puolesta silleen, että mitä järkeä mun jäädä johonkin, mistä mä en hyödy tavallaan mitään. Tai niinku hommat ei edisty mitenkään. Sitten sen jälkeen minä ja turisti oltiin Mäkkärissä. Me oltiin Mäkkärissä, siinä oli minä, turisti ja Max, a.k.a. Sexman. Sexman oli silleen, hei, ootteko te oikeesti noin tyhmiä? Kattokaa mua, en mä oo missään. Sitten sen jälkeen minä ja turisti napattiin luurit ja pistettiin viesti managerille, hei, me lähdetään pois tästä. Sen jälkeen kun mä lähdin pois tasoista, niin mä mietin tosi pitkään, okei, toi oli tosi iso niin kuin jakamis, niin kuin toi jakoi mun musiikkia tosi paljon ja silleen, että mitä mun pitäisi tehdä nyt, että tavallaan mä saisin silleen, jonkun huomion niin kuin tänne päin. Niin sit siinä tilanteessa mä olin silleen, että okei, vois rupea tekemään semmosia freestyle-videoita IGC. Mä tein ensimmäisen videon ja se otti ihan hyvin jengi jakoja silleen. Ja sitten mä tein tokan videon ja se taas meni tosi isoksi se video. Ja sit siinä tilanteessa mä olin silleen, okei, että nyt tää homma lähtee tosi isosti. Ja mä jatkoin niitä freestylin tekemisiä tosi pitkään. Siitä jutusta rupesi tulee tosi iso juttukin silleen, että niin
Basso otti yhteyttä ja ne sanoi, että hei, me halutaan, että niinku me julkaistaan kesällä aina nämä jutut niinku meidän IGC. Että säkin saat ihan hyvän niinku näkyvyyden tästä näin samalla. Sitten sen jälkeen mä olin silleen, joo, tää on ihan hyvä juttu. Mä menin sinne, mä tein viikossa kerran yhden videon. Kyllä se vitosjakson jälkeen niin kyllä rupesi tuntua silleen, että hei, tää on tosi painava nyt tällä hetkellä. Ja silleen, että nyt tää on duuni jo pikkuhiljaa. Sitten sen jälkeen mulla tuli silleen, että hei, toimiks tää juttu enää pitkään. Et joka videon jälkeen mä mietin, että tää ei tule toimia enää niin pitkään. Mä ehkä droppasin joku pari ehkä sen jälkeen vielä. Sitten siinä tilanteessa mulla kävi silleen, että hei, nyt mä oon liian koukussa näihin ihmisiin, että ihmisten on pakko katsoa mun juttuja ja silleen, että niinku. Sitten mä tein semmosen niinku movie, että mä poistin kokonaan IG. Niin siinä hetken mä kiersin Sexmainin kanssa. Me oltiin tosi pitkällä semmosella, joka viikonloppu oltiin eri paikassa. Niin sit kun tuli korona, niin sit sen ajan mä istuin himassa ja mä mietin silleen, että niinku, hei, haluuks mä nyt heittää mun tavallaan taidot hukkaa. Mä meinasin jopa lopettaa yhdessä vaiheessa silleen, niinku, oman musiikin tekemisen. Siinä tilanteessa mä olin se, hei, mä voisin nyt aloittaa ihan uuden konseptin. Mä katsoin mun taskuja, ei ollut kyllä yhtään massia. Niin sit sen jälkeen mä olin silleen, että hei, no ihan sama, mikä ei voi stoppaa nyt tässä tilanteessa. Mä pyysin mun friendiä, hei, mennään nyt ulos ottaa video. Mä menin yhdelle Johannekselle, hei, voit sä hei, 2 tuntia 50, voit sä kuvaa mulle tää musavideo. Sitten sen jälkeen se on silleen, joo, ihan sama, kyllä mä voin kuvaa. Mä sanoin taas sit one take, ei mitään stoppia. Me kuvattiin se 2 otolla ja video natsas ja se oli 3, joka tuli ulos, Fantasia-biisi. Silloin kun mä oon ollut just levyyhtiöillä ja tollasilla, kaikissa tollasissa jutuissa, niin se on kuitenkin se juttu, että tuo juttu on pakko toimia. Sit sä rupeat miettimään tosi paljon just semmosia esim. Lukuja ja semmosia, että tavallaan sä yrität etsiä jotain niin täydellistä. Siinä tilanteessa se musiikki rupeaa tuntua siltä, että se on vaan pakotettu. Levyyhtiössä ei ole mitään pahaa. Jos sä meet levyyhtiölle, niin pitää mennä suoraan visiolla. Et sä menet vähän niin kuin päättämään ne levyyhtiö, niin silloin ne rupeaa muokkaa sua, etkä sä niin tavallaan, silloin sä et enää tee sitä musiikkia, niin kuin, tavallaan sulla ei ole mitään suuntaa, mihin sä meet. Sen takia silleen, että mulki henkilökohtaisesti mä halunnut mennä levyyhtiöön sen takia, koska entäs jos tää mun juttu ei olisi toiminut, niin sit sen jälkeen ihmiset olisi kattonut, tai ne ihmiset olisi silleen, tää ei tuota tää sun puoli, että me halutaan nyt tehdä susta tällainen Robin 2 esimerkiksi. Mä oon aikaisemmin joskus tehnyt semmosia rakkausbiisejä, mistä mä oon ihan silleen, että nää on ihan paskoja tavallaan. Ne on hyviä biisejä, mutta ne on paskoja. Ne on paskoja sen takia, koska mä en tykkää kauheasti siitä, että esimerkiksi Suomessa on tosi paljon sitä, että niinku, jos on rakkausbiisi, vaikka joku eromisbiisi, niin siihen pistetään valmiiksi jo semmonen synkkä melodia. Ja sä tiedät jo, niinku, sä näet jo tää elokuva, tää aikoo olla tällainen, nyt tää itkee sen tytön perään, tää itkee sen jätkän perään, tai silleen. Niin sit siinä tilanteessa mä olin silleen, että vois tehdä niin, että mä muutan kaiken positiiviseksi. Että niinku, mä voin pistää vaikka jonkun iloisen biitin, mutta siinä on oikeasti joku niinku pohja, että mistä mä puhun oikeasti. Ja sit siinä tilanteessa jälleen, kun mä oon kuunnellut niin paljon Asaa, niin silleen, että mä en vaan pysty räppäämään mä en osaa enää räppää kirjaimellisesti. Mulla on ollut tosi paljon semmoista kommenttia aina, että sä oot liian hyvä, sä oot tosi hyvä räppää ja sitä. Ja se liian hyväkin on välillä tosi, tiedätkö, painava. Koska entä jos tää seuraava ei olekaan hyvä. Joka ikinen swengari, minkä mä oon tehnyt, joka ikinen niistä on ollut semmoisella päälle, että ei näissä ole pakosti täydellisiä biisejä. Ja silleen, että ihan sama, tykkääks ne vai ei, mä vaan pistän sen. Mä luulen, että jengi tykkää swengari jutuista tosi paljon sen takia, koska mä puhun siinä tosi paljon semmosia juttuja, mitkä niinku tapahtuu esim. Helsingissä niinku tänä päivänä. Et niinku silleen, mut mä en tavallaan oo semmonen, että mä haukun niitä niin paljon. Tai silleen, että mä haukun niitä piilos, mut silleen niinku kierrosti. Ege Zulu on niin sanotusti swengari jätkä. Ja swengari meinaa semmoista ihmistä, joka niinku kävelee silleen, joustamaan. Tiedätkö, että se ottaa kaiken niin joustamalla, tiedätkö? Että mikä ei ole tosissaan. Kaikki on vain joke. Boom.